Patrik Virta paluu pelikentille pitkästä aikaa ja heti Tappara vastaan. Millä fiiliksillä lähdetään kaatamaan Tapparaa tänään? No hyvä fiilis, että näytti päästä pelaa pitkästä aikaa ja all in. Ei kai mitään muuta tarvitse tänään tehdä. Sä oot kuntouttanut tässä itseäsi, ollut hyvin reeneissä mukana ja sen pienen tällin jälkeen. Niin miltä on tuntunut seurata niin kuin sivusta noita pelejä? No vaikealta tietenkin, että ei ole ikinä kiva seurata sivusta. Kaverit tekee kovaa hommia ja itse pääsee auttaa. Että on yrittänyt itse reenata kovaa ja sitten kun tulee takaisin, niin on valmiina pelaa. Mikä on päivän kunto sulla tänään? No hyvä kunto, että kyllä mä ihan tikissä oon. Minkälaista peliä sä povaat tän illan ottelulta? Tappara tosiaan eilen tuli Kuopiosta niin aikamoisen maalimäärän kanssa tänne Ouluun, niin minkälaista ottelua sä odotat? No varmasti kova peli, että iso haaste meille, että Tappara on kova joukkue ja on pelannut tosi hyvän kauden, ainakin mitä mä oon itse seurannut jotain pelejä, niin iso haaste, mutta uskon kyllä, että meillä on ihan kaikki evät siihen, että me voitetaan tänään. Mitä se oma tekeminen tulee tänään olemaan tuolla kentällä? No kyllä mä pyrin ihan siinä pelin kautta vetää, että kovasti hommia ja ehkä koetaan jonkun taklauksenkin antaa, niin lähdetään siitä. Loistavaa, ei muuta kuin tsemppiä. Kiitos. Kiitos.